Pukki on ostanut aiemmin mökille Sportsmanin, jonka on tuonut Kelion konehuollon pajalle varusteluun. Ja Pukki kysyy innostuneena näyttäen käsillään kauppias Antille. Onhan siinä nyt isommat pyörät ja tukkikuormain. Johon kauppias Antti vastaa. Siihen on laitettu kaikki niin kuin Pukki halusi. Pukki hyppää innokkaana testaamaan Sportsmanin uutta tukkikuormanta ja kauppias Antti kertoo Pukille. Nyt on Pukilla kunnon pyörät, hydraulikan ulosotto ja nelivetoinen hydraulikuormain kärry. Näin joulupukki lähtee tyytyväisenä matkaan Sportsmanilla. Matkalla isossa mäissä joulupukki näkee, että Jorma on jäänyt jumiin mönkijällään. Mikähän mahtaa olla ongelmana, joulupukki miettii. Syykin paljastuu nopeasti. Jorman mönkiä on kaivautunut akselia myöten maahan ja Jorma yrittää ja tuskailee, miten tästä päästään eteenpäin. Joulupukki saapuu paikalle ja morjestaa Jormalle ja sanoo. Jorma, hyvää! Hanki sinäkin kunnon mönkiäpaketti tällainen hydraulisen kärryn kanssa Kelion konehuollossa. Onkohan tuo edes 4-metova mönkiä, kun on jumissa? Joulupukki ja paja jo kutsuukin ja karauttaa mäkeen Jorman ohi neliveto Sportsmanilla. Hae sinäkin kunnon Polaris-mönkiäpaketti Kelion konehuollosta. Käy kotisivuilla ja tule tutustumaan. kelionkonehuolto.fi